Ollaan tota Armoren Savon mutkan takahuoneessa. Eli pysyvinkin takahuoneessa. Me täällä tehdään tota polkupyörää. Se on jo katolla. Pitäisi laittaa sähköt. Ikinä en ole laittanut. Ja tota, ohjeita ei ole. Mutta laatikon purin, niin täältähän löytyy kaikenmallan piuhoja, moottori. Sitten säädin. Tämmöinen jo valmiiksi irti, kun katsoin, että tarviiko mitään sähköyhteyttä, kun eilen kävin. Siitähän onkin tuossa aikaisemmin oli pätkää. Tuossa on uusi säädin, ratas, polkimet, akku ja nämä kahvat. Mutta näitähän me ei tarvita, kun nämä on niin kuin vaijerille. Mutta näissä on tietysti nämä, että kun painaa jarru, niin moottori ei vejää hommat, mutta ne jää pois. Eli niillä ei tee mitään. Eli siitä se lähtee, että pitää olla tuota moottori varmasti ruveta ensimmäisenä laittamaan paikalleen. Tässähän tuli pieniä ongelmia alkuunsa, mutta vähän ratkoin ne jo tuossa eilen, eli käydäänpä ne uudestaan läpi, että miten saa akun mahtumaan. Eli jousi piti kääntää ympäri, että se akku menee tänne väliin. Siitä vielä tarkemmin myöhemmin, mutta myöhemmin mietittiin alkuunsa eniten. Ja poisin tästä lähtee tuo etuvaihtaja ja rattaat ja polkimet kaikki. Aloitetaan sillä, että ruvetaan purkamaan niitä pois. Niin mä sitten yksikohtaisen näytän, kuinka tämmöinen laitetaan paikalleen. Että tota, mitähän tässä nyt voisi tulla ongelmia, niin jotakin, että käypikö tuo moottori tähän keskiöön, onko tuo oikeanlainen vai pitääkö se jostakin tuot holkit etsiä. Sitten tuota, se akun kiinnitys on pikkusen veikeä laittaa, kun se mahtuu tuonne ja runko pyörii läpi kultilla pitää tuon reittä, miten ne sattuu ja onnistuu. Mutta en mä tiedä, jos oikein muuta säätämme, niin se on millään Bluetooth-yhteydellä tehdä. Mutta ei tässä pitäisi silleen mitään erikoisempaa olla, mutta lähdetäänpä katsomaan, miten ne tulee paikalle. Aloitan tosiaan purkamaan tätä reittä. Sitten tulikin heti ensimmäinen ongelma. Moottori ei mahu niin tulemaan tänne päin tarpeeksi, koska tämä moottorin ratas ottaa takahaarukkaan kiinni. Se pitäisi tulla vielä sinne, paljonkaan tuolla välissä on sentti. Ei mahu. Asento mikä tahansa, ei se ei muutu. Se ei mahu tulemaan. En tiedä miten se sitten tehdään, mutta tautuu keksiä siihen ratkaisuun. Varmaan tota, kiristää se tuohon. Sitten kun tulee tämä tämmönen palikka, niin se tulee tähän ja sen pitäisi tulla tuonne moottorin kiinni. Nyt tuonne jää aika iso rako. Et pitemmät voltit, millä se kiristyy sitten varmaankin. Ei kai sieltä paljon vaihtoehtoja. Ja tietysti yksi pikkuinen ongelma siinä on tämä takavaihtajan vaijeri. Mutta se varmaan tuonne alas mahtuu menemään. Mutta se on sinällään hyvä olla, kun takavaihteet jääpi, niin saa vielä vaihtua vaihteet eestään, nyt lähti vaihtamaan. Siihen tulee sitten tuo isompi ratas, niin. Mutta joo, täytyypä ruveta se ratkomaan jotenkin, mutta en mennä tiedä, eikä se haittaa, siihen jää ehkä pieni väli, sitten siihen jää pieni väli, ei sille maahan mitään. Kiristää se tuohon, kun ei se tuossa kuitenkaan, että tuo, kun on se erimallinen takahaarukka, niin tämä tilanne muutos, mutta ei ole. Semmoinen ongelma aina tulee, löytyy tämmöisiä holkkeja tuonne väliin, mutta sitten siinä se muuttaa ketjulinjaa. Rattat kun on täällä, niin nyt jos tämä moottori on vielä enemmän täällä, niin se vetää ketjut ihan tosi vinnoa. Niin itse en kyllä lähde yli kahta tuonne laittamaan. Se ottaa pikkusen tuohon kiinni, mutta kun painaa siihen ihmispainon päälle, niin se ei enää ota niin sillä viisiin kiinni. Et pikkusen tuosta ottaa. Se varmaan vähän kulluutuu, mutta lähdetään kahdella tuommoisella muovin rikalla panna ne siihen väliin, kiristit ja katsotaan mitä käy, miten se menee. Eli
akkuhan tuotti ongelmia sen niinku paikalla, että niinku mietinkin hirveesti ei tuonne väliä jäänyt. Sitä liuuttaa, niin täälläkään hirveesti, että pois, että se pikkusen ottaa kiinni, mutta ei paljon. Se meni siihen kuitenkin ja sit kun piti ottaa tuo etuvaihtaja tuolta pois, niin täällä on tämmönen kaasu, niin pantiin se jo siihen kanssa. Sitten ruvetaan kahtelemaan tuota kontrolleria. Kontrollerit pitää piuhat vettää täältä. Moottorin piuhat, tuonne kontrollerin kaasu ja ohjainkaapelit. Sitten katso, että minkä sen laittaa kiinni. Akku vielä pitää laittaa yläpuolta kiinni. Juomapullo telineisiin saatu alapään kiinni. Niin vielä joutuu tuon rattan pois ottamaan, kun tuonne niitä laittelee. Mutta ruvetaan katsomaan, että mitenkä niitä laitellaan ja mitenkä ne sinne saadaan. Tähän, kun otti tuon vakio säätimen pois, niin tämmöisellä liimalla on ollut kiinni nämä liittimet. Moottorit meni suoraan, mutta ne tuolta löytynyt aikaisemmin kerroin, niin ne saapi tuonne tumpattua aika hyvin paikalleen. Menee niin kuin suoriltaan. Ja siihen tuli oma kotelosen mukaan. Ne täytyy jollakin vaan suojata. Onhan tuossa tiivisti kiertää tietysti tässä ympärillä. Mutta sitten taas tuolta, mistä nämä johot pujut, että siellä ei ole tiivistettä. Että ei mene sinne, kun tämäkin oli tämä musta liite, niin tämä oli semmoisessa liimassa. Ei kuumaliimassa, vaan jotain silikonimasta liimaa työnnetty, niin kuin tuolla näkyy tuota valkoista mönjääni niin sinne. Mutta pujotellaan piuhoja ja katsotaan sitten vielä tarkemmin, että mitenkä, mitä sitten tapahtuu. Joo, eli kontrolleri tuli tänne taakse. Siinä on aika lyhyt piuha, mikä tuolta tulee. Kokkele eri vaihtoehtoja, että se olisi laittanut niin kuin tänne alle. Siinä se oli vähän huono. Ja sitten päädyin kumminkin sitten tähän, missä oli tämä vaihtaja. Kävi ottaa pois tähän, että joo, sama, että onko se tämän renkaan, että heittääkö tämä sille paskaan vai heittääkö eturengas sille paskaan. Mä päätin, että eturengas heittää jopa ehkä enemmän, mutta siellä se nyt on kuitenkin. Ja sitten siitä pitää ruveta vetelemään näitä piuhoja tuonne akulle, kaasulle ja näytölle ja muille. Tämä rupeaa olemaan pikkuhiljaa tässä etenemään ja valmistumaa. Tässä on semmoinen ongelma, että ei lähde käyntiin. On pitänyt laittaa vähän yleismittareen kiinni ja katsoa, miksei ei starttaa tuolta nappulasta tuolta. Ei näyttänyt tuon virtaa, että joko vika on tuossa kontrollerissa tuolla. Tai sitten tuossa LCD-näytössä, kun siitä tulee se johto, missä on virtanappi. Joo, eli se kontrolleri, mikä ei toiminut, siitä oli yksi tuommoinen pinni irti. Se piuha ei ollut ikinä ollut kiinni siinä. Niin laitetaan se paikalle, jos se lähtisi pelittämään sitten tämä vehe sillä. Että kiinalainen laatu taas niin kuin on kohillaan, että ei kun Kiinasta vaan kaikkea. Tuo sähköpolkupyöräprojekti siinä vaiheessa, että tuli uusi säädin pelittää, eli johot paikalle ja mänöt, mutta täällä on tämmösiä, että silikoonia on pitänyt tunkea joka paikkaa oikein reilusti, että ei me ajan mittaan kosteusvaurioita tuu. Tuo reikä pitää silikoonilla täyttää ja johot vielä kun ne vähän teillä roikkuu niin hienosti, niin sit pääsee testiajolle. Nyt on niinku pyörä valmis läjässä, kaikki kunnossa. Käyvän kokkas, mitä se kulkee. Aika vauhti. 70. Eli tässä on niin kuin Fangin 1000-wattinen moottori.
sitten akku on 58 volttinen. Ja siinä on maksimit sen verran. Sen verran kävin kokkaamisen kulki. Et sitten tämä pitää seuraavaksi muuttaa tieliikennekäyttöön kelpaavaksi vehkeeksi. Asentaa vielä semmonen, että kun vaihtaa vaihetta, niin tuo moottori ei vedä. Kun tuo moottori lähtee vetämään, kun poleet vaan jo itsestään, niin se rikkoo tuon takavaihtajan. Niin se vaihtaa, niin sitten se ei rikon niitä. Niin semmonen on tämä sähköpyörä. Aika huippuvehe, että tämmöstä voisi niinku miettiä itsellesäkkiin. Mutta semmonen hyvännäköinen pyörä. Että tääkin kyllä näissä sähkövehkeissä sen verran, että kaikkia näitä kertaa kaiken kanssa semmoista ongelmaa, että näitä se on rakentaa kuin Iisakin kirkkoon, mutta ei ole tullut helpolla, mutta on tullut toimivaksi asti kuitenkin tämäkin ja se potkulautakin se vennee 100 vielä. Mutta joo, tääpä oli tässä, niin katsotaan mitä seuraavaksi keksitään.